Tervetuloa mukaan. Meillä on täällä monta opiskelijaa, onpa mukavaa. Teitä on nyt 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kuusi opiskelijaa ja siellä Salahaldin kuuntelee, koska ei ole mikrofoni auki. Näyttää siltä. Puhutaan tänään vielä teema terveys ja hyvinvointi, ja yksi tärkeä asia, kun puhutaan terveys ja hyvinvointi, niin on uni ja nukkuminen. Puhutaan tänään unesta ja nukkumisesta. Ja mennäänpä tänne, otetaan tästä tällaisia kysymyksiä. Ja mä kyselen vähän teiltä, tai tekin voitte kysellä toisiltanne. Otetaan vaikka sieltä Iina ensin, sulla on mikrofoni valmiiksi auki, niin käytätkö sä Iina torkkua aamulla? Mitä tarkoittaa torkkua? Se on sellainen, kun sun kännykkä, siellä on alarm ja sitten sä et halua herätä heti, vaan sä laitat 5 minuuttia ekstra aikaa ja jatkat, ja sitten vielä yksi torkku ja vielä 5 minuuttia. Käytätkö? Kyllä, joka päivä käytän torkkua 5-10 minuuttia. Okei, joo. Mitä ajattelet, onko se hyvä tapa? No, luen, että se ei ole hyvä tapa, mutta totuin ja joo, haluan käyttää. Mulla on ihan sama, mä tiedän, sama kuin sinä, mä tiedän, että se ei ole hyvä tapa, mutta aina mä laitan, koska nyt on pimeää ja kylmä ja peiton alla on tosi mukavaa, en halua herätä, niin mä käytän myös torkkua. Eli se on se ekstra aika, kun alarm soi, niin 5 minuuttia lisää. Ei hyvä. No Kim, onko sun helppo vai vaikea herätä aamulla? No, eli minulle se on ihan helppoa, koska minulla on työ, eli joka päivä, arkipäivällä aamuvuoro. Ja sit mun aamuvuoro alkaa yleisesti kello 7.30. Sen takia mun pitää herätä vähän aikaisin aamulla joka päivä. Joo, eli sulla on sellainen säännöllinen rytmi. Joo. Joo, silloin se on hyvä, jos se ei vaihdu usein, niin herätkö sä automaattisesti vai onko sulla herätyskello? Joo, mun pitää laita aina toi herätyskello ja mä painan monta kertaa toi torkkua myös. Joo, sä käytät myös torkkua. Joo. Joo, kyllä. Onko sulla herätyskello, onko se kännykässä vai onko se oikein kello? Joo, kyllä. Se on minun puhelimessa. Joo, joo. Hyvä. Okei, sitten Valentina. Kun sä heräät aamulla, niin nousetko sä heti ylös ja oletko sä energinen heti vai venytteletkö sä vähän siellä sängyssä? Miten sä heräät? Minä haluaisin sanoa, mutta minä heräsin vaikea. Minä ei voi nouse heti sängyssä. Joo. Se on tosi vaikea. Minä haluaisin... Eli herääminen on vaikea. Joo. Minä haluaisin nukua vielä ja vielä. Joo. Mites se sitten... Joo. Mitä sä sitten, miten sä ratkaiset sen ongelman? Miten sä pääset sieltä sängystä ylös? No nyt minulla ei vaikea ratkaista se ongelma, koska minä olen eläkeläinen. Minä voin nukkua vielä, jos minä haluan. Niin. Jo, ei tarvitse nousta heti, jos en halua. Joo, joo. No, no menee...
meneekö usein niin sitten, että sä heräät 10 tai 11? Jos minulle täytyy nousta sama aika, sitten totta kai minä nousen. Jos esimerkiksi minun täytyy mennä lääkärille. Joo, mutta jos ei ole mitään, niin joo, voit nukkua pitkään. Joo, kun on asia, sitten minä nousen. Jos joo, ei ole tärkeä asia, sitten joo, minä joo, voi maata vielä. Joo, sä voit sanoa, että tarvittaessa. Se on hyvä fraasi tähän. Tarvittaessa mä nousen. Eli jos tarvitsee, mä nousen. Joo. Kyllä, tarvittaessa sopii tähän. Hyvä, kiitos. No sitten Mähdok. Joo. Otatko sä joskus päikkärit? Onko se uunilääke? Ei, ei. Päikkärit on sama kuin päiväunet. Eli nukutko niin 15 minuuttia esimerkiksi ai päivällä? Kyllä, minä otan. Mulla on semmoinen tapa, että pitäisi nukkua joka päivä 15 minuuttia. Kyllä se riittää. Joo. Joo. Ja, mutta teen. Mikä se oli? Päikkärit. Joo. Päikkärit, joo. Se, tulee, se on vaan lyhyt muoto tuosta. Päivä plus unet, päikkärit. Joo. Se on lempinimi. Joo. En kyllä tiedä. Joo, se on hyvä sana. Mä otan joskus päikkärit. Tai sulla on sellainen tapa, sä tavallisesti otat päikkärit. Kyllä minä teen just näin. Joo. Mä kuuntelen aika usein kännykästä Helsingin sanomia. Kun mä kävelen ulkona, niin mulla on mikrofoni korvissa ja mä kuuntelen. Ja eilen oli päikkäreistä yksi uutinen Helsingin Sanomissa, tai ehkä tällä viikolla. Ja oli superpäikkärit. Tiedätkö, mitkä ovat superpäikkärit, jotka antavat ekstra energiaa? Tiedätkö, Mähdok, mikä on ekstra energia? En oikein tiedä. Joo, minä en myös tiennyt, mutta se on, että kuppi kahvia ennen kuin menet nukkumaan. Ja sitten nukut 15 minuuttia ja sitten heräät superenergisena, koska kofeiini vaikuttaa hitaasti. Oletko kokeillut? En, mutta kiitos tiedosta. En tiedä, onko se hyvä idea. Pitäisi kokeilla. Joo, jos joskus tarvitsee ekstra energiaa, niin ehkä myös minä en kokeile koskaan. Okei, no sitten Melvin. Melvin, mihin aikaan sä normaalisti menet nukkumaan? Nyt sulla on mikrofoni vielä kiinni. Saatko Melvin? Joo, nyt on auki. Minulla ei ole normaali aika mennä nukkumaan. Joskus mä menen nukkumaan 12 vai kello 1. Joo, en ole normaali mennä nukkumaan, koska minulla on eri vuoro työ. Okei, joo. Eli sä voit sanoa, että sun nukkumaanmenoaika se vaihtelee. Ja, joo, mutta toi on ihan hyvä. Mulla ei ole normaalia, mulla ei ole säännöllistä, sellaista regulaaria, ei ole säännöllistä nukkumaanmenoaikaa. Ai, okei. Okay. Joo. No, kuinka paljon sä nukut? Kuinka monta tuntia sä nukut? Se 4 tuntia vai 5 tuntia. 4 tai 5 niin tuntia. Ihanko totta? On totta. Se on minusta tosi vähän. Oletko sä väsynyt usein? Joo, joka päivä.
Joo. No onko sulla mahdollista ottaa päikkärit? Ei. Päivällä. Ei. Ei ole. Joo. Joo. No toivottavasti sulla on mahdollista tulevaisuudessa nukkua enemmän. Toi 4-5 tuntia on kyllä tosi vähän. Niin. Joo. Onko se töiden takia, työt? Joo, se on takia. Niin, joo. Eli jos se on niin kuin töiden takia, se on niin kuin, miksi? Miksi nukut vain 4-5 tuntia? Onko se töiden takia? Sama töiden takia, mutta koska olen lähihoitaja opiskelija myös, mutta minulla on, ja minä työskentelen hoivakodissa ja minulla eri vuoro päivässä. Vai? Joo, joo, eli epäsäännöllinen työ myös. Niin. Joo. Mikä se on? Mikä toi epäsäännöllinen? Joo, se on niin kuin unregular. Se on epäsäännöllinen. Okay. Ei sama rytmi joka päivä. Joo. Joo, no toivottavasti muuttuu joku päivä. Vähän aikaa ihminen jaksaa, mutta sitten jos on monta vuotta sama, niin on tosi raskas. Kyllä. Okei, mutta kiitos Melvin. Nyt kokeillaan Salahaldin, sun mikrofoni näkyy. Haluatko puhua? Joo, kyllä, koska mikrofoni ei toimi ennen. No niin, hyvä. Nyt toimii. Okay. Joo, hienoa. Joo. Hyvä juttu. No hei, sulle tällainen kysymys. Saatko helposti unta? Joo, normaalisti se on. Joo, se on helppo minulle, koska normaalisti minulla on 2 lasta. Ja joka päivä mennään päiväkotiin. Ja minä heräsin 7 normaalisti. Ja sitten hakemaan lapset päiväkodissa ja sitten minä menen kouluun, koska minä opiskelen ammattikoulu autoalalla. Okei, joo, joo. Eli menen, onko se sama rytmi joka päivä? Sama rytmi joka päivä, joo. Joo, kyllä, okei. Ja sitten toi saatko helposti unta, niin onko se sillä tavalla, kun sä katsot, että okei, nyt on nukkumaan menoaika ja sä menet sänkyyn, niin klik, sä nukut. Nukutko joo, minä... nopeasti? No. Joo, nopeasti. Eikä varmasti, jos no. minä en surfa mobiili. Joo, en katso mobiili. En katso mobiili, joo. Sitten se on helppo. Jos mobiili on kädet, sitten ei helppo. Kyllä, joo. Monella se vaikuttaa, ja jos helpoa, joo. katsoo tietokonetta tai joo. kännykkää illalla, niin joo. se on ihan joo. hyvä. Joo. Heräätkö sä yöllä monta kertaa? Ehkä 1 tai 2 kertaa, jos lapset tarvitsee asiaa. Joo. Joo. Joo, sulla on pienet lapset, niin lasten joo. kanssa usein täytyy herätä. Joo. Joo. Se vähän rikkoo sitä rytmiä, se rytmi ei ole niin tasainen aina. Hyvä, kiitos. No, sitten mä kysyn vielä Iina sinulta, että kenen kanssa sä haluat nukkua? Ei tarvi puhua totta. Mä haluan nukkua miehini kanssa. Okei. Totta kai. Joo, okei. Okay. Ja joskus parempi nukkua yksin. Joo. Joo, joo. Aika monet haluaa nukkua yksin, koska voi olla, että mies kuorsaa tai sitten on tosi levoton uni tai on joku, se on joskus ihan hyvä, mutta sitten on joskus kiva mennä toisen kainaloon ja nukkua yhdessä.
Joo. No, kun sä nukut yksin tai miehen kanssa, niin missä asennossa sä nukut? No, tavallisesti no, jos selkä, mikä? Tässä näkyy. Nämä on niin kuin hän nukkuu kyljellään, tämä vatsallaan, selällään. Selällään tai ruumiin vasemmalla puolella tai oikealla puolella. Joo, eli kyljellään. Joo. Ja tässä on nyt, jos katsoit viime viikon videon, niin tässä on tämä hän-muoto, eli hän nukkuu vatsallaan, hän nukkuu selällään, mutta kun sä sanot minä taikka mä nukun selälläni tai vatsallani, niin mikä se, oliko se kyljelläni, niinkö? Kyljelläni, joo. Ja selälläni. Kyllä, joo. Mä nukun kyljelläni tai selälläni. Onko saman yön aikana kyljellä ja selällä vai vaihteleeko se toinen yö selällä, toinen yö kyljellä? Yhdessä yössä minä vaihtoin asenne joka puoli tuntia. Puolen tunnin välein. Sä voit sanoa, että mä vaihdan asentoa puolen tunnin välein, taikka usein vaihdan asentoa saman yön aikana. Joo. Eli sä nukut vähän levottomasti. Valittaako sinun mies, että sä liikut paljon? Joskus. Joo. Hyvä. Okei. Eli mä nukun myös kyljelläni ja selälläni. Nukkuuko joku teistä mahallaan? Vatsallaan? Nukutko vatsallasi? Voit nostaa käden ylös tai mikrofonilla sanoa, että minä nukun vatsallani. Eikö kukaan nuku vatsallaan? Vatsallasi. Minä nukun vatsallani. Okei, joo. Nukutko koko yön vai osan yöstä? Ei koko. Joo, kyllä. Nukutko sä aina vatsallasi vai onko sulla joku toinen asento myös? Tavallisesti sama kuin oli nuorena ja minä nukuin, jos oli raskana, minä nukuin vatsalani joka päivä. Oo, okei. Okay. Joo. En voi nukua selälläni ja kyljelläni, vain vatsalani. Tulipa hieno lause. En voinut nukkua selälläni enkä kyljelläni. Ja sitten sinne voisi laittaa vaan vatsallani. Saatiin kaikki variantit siihen. Tosi hyvä. Hyvä. Hienoa. Kiitos. Kiitos Valentina. No sitten mä kysyn Kim sinulta, mihin tai miten sä heräät tavallisesti? Täällä on esimerkkejä. Voi olla herätyskello, voi olla luonnollinen herätys tai voi olla, että sä kuulet koira haukkuu tai lapsi puhuu tai tiedätkö mikä on kukko? En mä tiedä mikä se on. Se on kanan mies. Joo, eli tavallisesti minä aina herään herätyskelloon. Joo, ja joskus, eli yöllä minä heräilin monta kertaa, jos minulla on yhtäkkiä päivä, kun mun pitää herää aikaisemmin kuin tavallisesti. Yhtäkkiä päivä, mitä sä tarkoitat sillä? No, koska eli... säännöllisesti minulla on sellainen aamuvuoro,
jotka alkaa kello 7.30, mutta joo. Sitten joskus mun pomo soittaa, sitten mun pitää tulla töihin kello 6. Joo. Ja sitten okay. Joo, se herättää minua. Joo, eli sitten sä heräät, niin kun, onko sulla sitten kännykkä auki, että sä kuulet kännykän? No kyllä, minulla on. Joo. Päivystätkö sä? En. Joo, mutta joskus tulee sellainen, että täytyy nopeasti reagoida. Joo, okei. Okay. Ja sä käytit hienoa sanaa, mä heräilen. Joo. Tiedätkö, osaatko selittää, mikä ero on herätä ja heräillä? Eli heräillä se on sellainen, kun mun pitää heräillä monta kertaa, mutta herätä, että se on vain yksi kerta tai kerran. Juuri näin. Ja sitten jos tutkitte suomen kielen sanoja, niin aika usein, jos on toi illa, kävellä, jutella, joku tällainen LLA, katsoa yksi kerta, katsella on prosessi, niin siitä tiedätte, että se voi olla sellainen idea, että on monta kertaa. Toi oli hieno verbi, sä käytit sitä hyvässä joo, paikassa. Joo, eli mä sanon sen, koska minä tarkoitan, että minä heräilen monta kertaa yöllä, koska pelkää, että myöhästyn töistä seuraava päivänä. Eli sulla on vähän stressi yöllä. Joo, kyllä. Yöllä vielä teet vähän töitä. No, kyllä. Joo. Mitä sä ajattelet? Mikä auttaisi siihen? Se ei ole kauhean hyvä asia, se, että et voi nukkua rauhassa, vaan sä ajattelet jo. No joo, eli joskus minä kokeilen toi meditaatio, ja se on vähän lyhyt kesto, niin kuin 7-10 minuuttia, ja sen jälkeen se auttaa minua. Joo, varmaan. Joo. Lyhytkestoista meditaatiota, se auttaa, että saa ehkä aivot rennoksi, että ei tarvitse. Jotenkin täytyisi vaan luottaa siihen, että kyllä minä herään. Joo. Uskoa siihen. Joo. Hyvä, kiitos Kim. Ja sitten otetaan Mähdok sulle. Kysymys, kuorsaatko sä? Pitäisi kysyä minun mieheniltä, en tiedä. Kuorsaako sun mies? Kyllä se kuorsaa. Mun mielestä se riippuu, missä asennosta hän on ja miten joo. Se nukkuu. Joo. Mutta yleensä itse en usko kuorsata. Joo. Kyllä varmaan sun mies sanoisi, jos sä kuorsaat, niin luulen, että hän huomauttaisi. Ja joskus se on niin, toi, missä asennossa hän nukkuu, mutta myös jos on ollut joku erityisen raskas päivä tai sitten on vähän nuha tai joku, niin vaikuttaa siihen. Kyllä niin. Joo, ja sitten mä tiedän yhden sellaisen, yksi mun tuttava, hän oli tosi painava, hän painoi, oliko se ainakin 120 kilogrammaa ja sitten hänellä oli uniapnea ja hän kuorsasi tosi paljon, mutta sitten hän sai sellaisen hengityslaitteen ja kun hän alkoi käyttää sitä, hän nopeasti kilogrammat meni pois ja kuorsaus loppui. Eli se voi olla myös joskus, siinä voi olla joku fysiologinen asia myös. Siihen voi saada apua, kyllä. Okei, no sitten mä kysyn seuraavaksi Melvin sinulta. Puhutko unissasi?
Ja toinen kysymys voi olla, käveletkö unissasi? Ei ikinä. Ei ikinä. Tiedätkö joku toinen? Sinun lapset tai joku ystävä? Ei ole. En tiedä, ketä joka Joo. puhuu unissa. Joo. Mulla joskus lapsi puhuu tuolla alakerrassa unissa ja mä kuuntelen, onko hänellä joku probleema, ja sitten mä ymmärrän, että hän puhuu siellä unissaan. Usein lapset puhuu, mutta sitten kun ihminen on aikuinen, niin ei ehkä niin usein. Mitä sä ajattelet, jos ihminen kävelee unissaan? Mitä ongelmia voi tulla? Ei ole edia, mutta minulla on vanha ystävä, mm-hmm. kaveli, mikä se on, unissa. Joo. Ja hän sanoi mulle, että kun hänellä on mega dream on. Kuka tietää? Mä en tiedä. Kun hänellä hyvä uni. Joo. Kun hän nukkuu hyvin. Joo, kun hän nukkuu hyvin, hän kävelee se kaltavalla, mutta hän ei muista, mitä tapahtui yöllä. Joo. Just tämä voi olla ongelma, jos esimerkiksi Suomessa on kylmä ja sä menet ulos ja sitten ei ole avaimia, tai ehkä kerrostalossa ei ole niin vaarallista, mutta joskus voi tulla ongelma. Ja mä tiedän, yksi lapsi, hän usein yöllä heräsi ja käveli, ja sitten hän ajatteli, että hän menee vessaan, mutta hän meni kaappiin. Avasi kaapin ja sitten voi olla hän nukahti sinne, en muista tarinaa, mutta joo. On paljon hauskoja tarinoita siitä. Hyvä, kiitos Melvin. Sitten mä kysyn Salahaldin sinulta seuraavaksi. Täällä on kaksi sanaa, herkkä uninen ja sikeä uninen. Saat kysyä, jos et tiedä, mitä tarkoittaa. Mitä tarkoittaa itse? Joo. Herkkä uninen. Tiedätkö, mikä on herkkä? En tiedä. Se on niin kuin sensitiivinen. Se on sensitiivinen uni. Kun sinä nukut, niin vähän pieni ääni, niin sinä herää nopeasti. Joo, herkkä uninen. Ja sitten oppositio tai niin kuin vastakohta on sikeä uninen. Onko sikeä sana tuttu? Joo. Joo, eli on tosi syvä. Minä yritän herättää ja ei herää, sikeä uninen. Niin nyt Salahaldin kysymys sinulle. Oletko sinä herkkä uninen vai oletko sinä sikeä uninen? Normaalisti olen herkkä sikeinen, mutta jos olin väsynyt sitten, mä voin nukkua sekä uninen. Joo. Mä voin kirjoittaa tähän, että nukun sikeästi tai olen sikeä uninen. Sikeästi. Joo. Sikeästi, joo. Mä olen myös tosi herkkä uninen. Helposti herään, jos on vähän valoa tai ääni tai kuorsaa tai joku vähän liikkuu. Herään heti. Joo, se on ihan hyvä, jos ei ole liian herkkä uninen. Joo. Ootko sä, Salahaldin, oletko sä aamuvirkku, aamuihminen, vai oletko sä illanvirkku, iltaihminen? Olin aamuihminen. Eli sä olet energinen aamulla. Joo, aamulla joo. Joo. Sitten sä varmaan menet aika aikaisin nukkumaan.
Normaalisti kyllä 11. Joo, joo. Mennään nukkumaan, joo. Menen nukkumaan. Laitetaan tähän vaikka nukkumaan ennen puolta yötä. Joo. Joo, se on ihan sellainen hyvä aika mennä nukkumaan. Ja sitten aamulla on energiaa paljon. Joo. Kyllä. Menetkö sä joskus myöhään nukkumaan? Aikaisin normaalisti ei. Joo. Ei myöhään. Joo. Ei muahan tavallisesti. Jos vain kun viikonloppua sitten, joo, mä voin mennä muahan. Niin, joo. Sitten kun on vapaata ja ei tarvitse joo, herätä. Joo, on vapaapäivä, joo. Joo. Eli voisi sanoa, että viikon loppuna mä menen myöhemmin. Myöhemmin, joo. Mutta tietysti kun on lapsiperhe, niin lasten rytmi on usein ihan sama. Joo, normaalisti tarvitsi. Kyllä. Joo. No hyvä, kiitos. Kiitos Salahaldin ja mennään takaisin tonne siellä. Sanoks kaikki? Kysyinkö mä kaikilta tämän kierroksen? Sano, jos en kysynyt sinulta. Otetaan täältä nyt näistä unista vähän, niin Iina, sä voisit kertoa vähän sun unista. Kun sä nukut, niin näetkö sä tavallisesti unia? Muistatko sä sun unia? Joskus muistan ja joskus ne ovat hyviä. Hyvät unet ja joskus kauhea unet valitettavasti. Mitä ne on ne kauheat unet nimeltään? No, joku tapahtui unessa. Joskus mä yritän juosta ja tiedän, että joku yrittää, no en tiedä, tapaa. Joo. Joo, tai sitten sä voit sanoa, että joku ajaa takaa minua. Joo. Joo, eli ne on sellaisia. Onko sana painajainen tuttu? Joo. Joo. No, sama kuin joo, painajaiset. Ja joskus näen hyvä unia. Se riippuu päivästä. Onko se sitten, jos sulla on stressi päivällä, niin sitten yöllä? Painajaisia. Joo. Okei. Ja usein unessa mä juoksen tai yritän lentää. Okei, joo. Oletko sä joskus katsonut unisymboleja, mitä se tarkoittaa, jos sä haluat joo. lentää? Joo. Tiedätkö mitä? Miten? Netissä paljon tietoja. No, jos ihminen lentää, tarkoittaa, että hän kasvaa. No, ahaa, okei. Okay. No, jos lapsi näkee uni, jossa hän lentää. Joo, okei. Okay. Eli se tarkoittaisi sitä, että ihminen kasvaa. Kyllä se voi olla, ei sen tarvitse olla lapsi. Kyllä. Joo, eli hyvät unet ja sitten painajaiset. Kuinka usein sä näet unia? Onko se niin kuin normaalia joka yö vai vain joskus? No, en muista. En tiedä, näinkö joka päivä vai joo. No, joo. Ehkä mä muistan ehkä pari kertaa viikolla. Joo. Silloin tällöin muistat. Joo, okei. No entäs Valentina? Näetkö sä normaalisti unia? Kyllä. Minä näin joka joo unia erilaisia. Joo. Onko sun unet tyypillisesti positiivisia vai negatiivisia? Joskus positiivisia, joskus negatiivisia. Joo. Onko sulla joku sellainen painajainen, mikä erityisesti joku karhu tai joku,
joka siellä vierailee ei, usein? Ei. Minun uni on elämästä. Okei, ne on realistisia unia. Kyllä. Okei. Joo. No mitä sä ajattelet, Valentina, millainen on hyvä uni? No en tiedä, onko se hyvä vai huono, mutta joskus, mitä minä näen unissa, on sama asia elämässä. Joo. Joo, se tapahtuu sitten. Joo, ja se, tarkoitatko sitten, että se, sä ensin näet unessa ja sitten elämässä? Joo. Ahaa, sitä voidaan sanoa sitten, että se on enneuni. Ennen uni, joo. Joo, eli ennen joo. Sä näet joku idea, eli sun aivot tietää jo, joo. Että jotakin tapahtuu joo. Ehkä huomenna. Joo. Esimerkiksi minä näen huono uni pojalta, ja hän matkustanut Venäjälle ja tuli takaisin koronan kanssa. Joo. Onko totta? On. Voi ei. Onko nyt parempi jo? Nyt on karantiiniin. No niin, joo. Joo, no voi, toivottavasti hän paranee pian. Joo, no ei ole tuvasti. Niin, ja se voi olla, että sä ajattelit aikaisemmin, pelkäsit sitä ja se tuli uneen. Joo, kyllä. Joo. Sitten se tapahtuu. Joo. Okei. No, se ei ollutkaan mukava uni, sellainen. Mutta kiitos Valentina. Sitten taitaa olla Kim vuorossa siellä. Mä kysyn sulta tuon kysymyksen, että jos sä nukut hyvin, niin millainen sun seuraava päivä on? Ja sitten vastakkainen kysymys, jos sä nukut huonosti, niin vaikuttaako se sun päivään? Ai joo, eli se on tosi hassua juttu, että minä muistan vielä, mä näin kerran toi paha unta. Se on tosi hassu, että no eli tällä hetkellä minä pyrkin pääsemään yliopistoon lääkikseen ja mun häveni on aina tulla kirurgiksi ja sitten mä kerran näen unessa, että minä olen kirurgi, mutta se operaatio meni tosi huonosti ja sitten mun potilas kuoli ja minä itkin ja sitten kun mä heräsin, mä luulin, että se oli totta, mitä tapahtui. Joo. Ja sitten koko päivä minä tuntui tosi huonolta. Kyllä. Tosi kamalalta. Ja se on sellainen, sä voit sanoa sellainen sana kuin todentuntuinen. Se oli niin kuin todentuntuinen, että joskus unet ovat niin, esimerkiksi mä näin vähän aikaa sitten sellaisen unen, että mun hammas lohkesi, että mun hampaasta lähti osa pois. Ja aamulla, kun mä heräsin, niin mä menin ja katsoin peilistä ja mä olin 100% varma, että se oli pois. Se on todentuntuinen uni. Joo. Kyllä. Eli minä luulin, että se tapahtui. Joo, ja koko päivä tuntui huonolta. Ja sitten, no miten saa sen huonon olon pois, jos tällainen tilanne on? Eli mun pitää kertoa itselleni, että se ei ole totta. Se oli vain unessa. Että se oli vain unta. Eli unta. Mun pitää selittää tai kertoa itselleni monta kertaa. Mutta meidän aivot on niin mielenkiintoiset. Ne käsittelevät asioita siellä unessa. Ja voi olla, että sä kävit sitä prosessia, haluanko minä kirurgiksi vai enkö minä halua. Se on vaativa työ ja oletko sä vielä hakemassa sinne?
Joo, kyllä. Joo. Että nyt mun Joo. pitää kirjoittaa toi ykitesti. Sen jälkeen voi lähettää mun häkemissä lomake. Just, joo. No onnea matkaan sitten siinä. No kiitos. Hyvä. Hienoa. Kiitos Kim. Ja sitten on Mähdokt, sinun vuoro. Joo. Otetaan, sulle täällä on vähän asioita tästä, minkälainen nukkuja sä olet, niin saatko sä unen helposti? Eli joo, kun mä pääsen nukkumaan, heti tulee, heti, miten sanotaan, heti mä nukun. Mä nukahdan. Joo. Heti. Tai sitten sellainen fraasi, mitä suomalaiset usein sanoo, mutta ei ole viisas, jos laitat translatoriin, niin siitä tulee hassu käännös. Mutta me sanotaan aika usein, että mä saan unen päästä kiinni. Eli unella on pää, mä saan päästä kiinni ja uni ottaa minut. Tämä kirjoitetaan varmaan yhteen, unen päästä kiinni. Mä nukahdan heti tai mä saan unen päästä kiinni nopeasti. No entäs sitten aamulla, onko sun helppo herätä aamulla? Kyllä, mä laitan jos yleensä se herätyskello päälle, mutta ennen siitä aina mä herään, heräilen. Joo. Mä heräilen ennen sitä jo. Eli sä heräät luonnollisesti. Kyllä. Myös talvella, vaikka on pimeää. Kyllä. Se ei vaikuttaa ihan talvia Joo. tai kesää ei. Joo, nyt mä olen kateellinen sinulle. Mä haluaisin saman. Joo. Sä heräät luonnollisesti ja sä vähän heräilet ennen. Mutta sulla on sitten varmistus, että sulla on se herätyskello siellä. Kyllä, siellä on aina mukaan, koska minullakin on semmoinen tuo, että pitäisi heti mennä töihin ja kouluun. Sen takia en halua ottaa riskejä. Joo, en halua. Toi on hyvin sanottu. En halua ottaa riskiä, etten heräisi. Joo. Joo, sä haluat ehtiä ajoissa töihin ja kouluun. Kyllä. Joo, hienoa, hyvä, kiitos. Ja sitten Melvin, sulle tulee nyt tällainen sana kuin univelka. Oletko kuullut, mikä tämä voisi olla, univelka? Onko Melvin, sulla on mikrofoni kiinni vielä? Mä kysyn sinulta, että onko sulla univelkaa? Nyt Melvin ei taida, ei nyt kuule. Joo, nyt kuulen. Mikä se toi univelka? Joo. En tiedä. Joo, mä luulen, että aika moni ei tiedä. Velka on se, kun sä otat pankista rahaa ja sitten myöhemmin sä maksat takaisin. Ja me puhutaan, että jos sä et nuku tarpeeksi, sulla on univelkaa, eli sun täytyisi nukkua lisää. Sä tarvitset lisää unta, mutta ei ole. Sä nukut liian vähän, eli sulla on univelkaa. Joo, nyt on varsin kaikki selvä. Minulla ei ole onnivelka. Ei ole. Se on hyvä asia, että sulla ei ole. Jos ihmisellä on univelkaa, mitä täytyy tehdä? Se pitää maksaa. Pitää maksaa univelka. Kyllä, ihan totta. Joo. Täytyy maksaa univelka. Näin voi sanoa. Mun täytyy maksaa mun univelat takaisin, eli mun täytyy nukkua.
mutta ihan hyvin voit sanoa näin. Mun täytyy maksaa tänään mun univelka pois. Joo. Joo. Eli sä nukut tarpeeksi. Sä nukut sopivasti. Sulla on tarpeeksi paljon unta, koska sulla ei ole univelkaa. Kuinka monta tuntia sä tarvitset unta? Minä tarvin vai se sama 4 tuntia vai 5 tuntia? 4-5 tuntia, niin. joo, okei. Se, niin. Se on kyllä. En ihan 100% usko. Joo. Hyvä, kiitos sulle. Ja sitten otetaan Salahaldin vielä. Täällä on tällainen sana kuin unirytmi. Onko sulla, Salahaldin, hyvä unirytmi? Joo, minulla on hyvä unirytmi. Mm-hmm. Joo. Minä muistatko sen paljon illalla? Joo, eli sä voit sanoa, että en valvo paljon illalla. En valvo paljon. Kyllä, en valvo paljon illalla. Eli sä menet ajoissa nukkumaan. Nukutko sä tarpeeksi paljon? Joo. Joka päivä minä tarvitsen 8 tuntia. Joo, okei. Vähän enemmän kuin naapuri. Joo. Mä tarvitsen 8 tuntia unta. Joo, se on varmaan aika normaali monella. Mutta sitten jos matkustat, nyt ei moni voi matkustaa, niin unirytmi muuttuu. Onko vaikea? Joo, se on tosi vaikea. Jos minä vaihtan sangot, sitten minä en voi nukkua hyvin. Mä tarvitsin ehkä 2-3 päivää sitten, kun tämä rytmi tuli hyvin. 3 päivää. Joo. Että mä saan takaisin mun unirytmin. Kyllä, joo. Se on monella aika tärkeää, jos mahdollista. No, sulta mä kysyn vielä. Täällä on yksi tällainen fraasi. Mä nukun kuin tukki. Tiedätkö, mitä se tarkoittaa? Kuin tukki, en tiedä. Joo. Mä voin näyttää. Siellä Kim nyökkäsi. Sä taidat tietää. Osaatko selittää, mikä on tukki? Ai, tukki on sellainen puu. Sama kuin puu. Tai se on puun oksa. Joo. Onko sun kielessä tällainen sana? Mä nukun sama kuin tukki. Joo, se on. Nukutko sä kuin tukki? Tiedä. Mä tarvitsen kuin se on mun vaimo. Joo. Sä voit kysyä. Jos olet väsynyt, niin varmaan. Jos olin väsynyt, sitten ehkä nukuin kuin tukki. Joo. Mä nukun kuin tukki, jos mä olen väsynyt. Mutta sitten jos sä olet herkkä uninen, sensitiivinen uni, niin sitten sä heräät helposti. Mutta jos olet tosi väsynyt, niin voi nukkua kuin tukki. Ja sitten nukutko sä aina tarpeeksi? Joo, mä nukun ihan tarpeeksi. Koko ajan. Joo. Niin, kyllä. Nukut ihan tarpeeksi ja sitten sanoitko sä, että mistä mihin sä nukut? Oliko 11 illalla? 11 illalla. Joo. Tämä viikonloppua on 12. Joo. Ei muhassa. Joo. Jos sä menet 11 nukkumaan illalla, niin mä nukun 11 ja milloin kello soi? Onko 7? No normaalisti 7.
mä laitan tähän puoli, tämä on hyvä esimerkki, puoli 7. Eli normaalisti mä nukun 11:30. Nyt mulla on vielä nopeat 2 kysymystä. Kuka vaan voi vastata. Iina on siellä vuorossa, mutta kuka vaan voi vastata. Mitä tarkoittaa, jos mä sanon, että mulla on hyvät unen lahjat? Tietääkö Iina tai tietääkö joku muu? Mulla on hyvät unen lahjat. En tiedä, mitä tarkoittaa unen lahjat. Osaako joku auttaa? Tämä on joku taito tai sellainen kompetenssi, mikä ihmisellä on. Anteeksi, eli tarkoitaako, että minä menen nukkumaan tosi helposti? Joo, minä olen hyvä nukkumaan. Minulla on hyvät unen lahjat. Tarkoittaa sitä, että ei ole probleemia nukkumisen kanssa. Eli kun sinä synnyt, sinä saat syntymälahja. Sinulla on sellaiset, en tiedä, geenit, tai sitten sinulla on sellainen taito, kun sinä synnyt, että sulla on hyvät unen lahjat. Esimerkiksi mun poika, hänellä on tosi hyvät unen lahjat. Hän nukkuu helposti, nopeasti ja aina, missä vaan. Joo. Se on ihan hyvä fraasi. Tätä kuulette, jos kuuntelette, ihmiset voi puhua tällä tavalla. No, sitten on vielä toinen. Täällä on tämä, mä nukuin pommiin. Tämä on ehkä tuttu. Mitä se tarkoittaa? Että joku nukkuu liian paljon. Joo, joo. Joo. Eli juuri sinä pelkäät tätä. Joo. Eli mun työn kaveri soittaa pomolle aina sanoa, että hän nukkuu pommiin. Niin, niin. Joo. Tämä ei ole kiva asia ja sitten voi olla stressiä, että nukkuu pommiin. Siksi voi olla 5 herätyskelloa, että herää aina. Hyvä. Tässä kaikki tänään. Onko joku, jota haluat kysyä vielä tai haluatko kommentoida? Maria, minulla on kysymys. Voisitko selittää toinen kertaa, mikä on päikärit? Minä en löydä sanakirjaa. Joo. Päikärit on, se on helppo selittää. Päivä plus unet. Eli se on se 15 minuuttia päivällä. Se on päiväunet lempinimi. Joo, nukutko sä Valentina päikkärit? Joskus, puoli tuntia. Joo. Jos joo. Puoli tuntia se sopii. Joo, ja hei, toinen sana vielä, joka on samanlainen, nokoset. Ootko kuullut sen? En. Joo, se on nokkaunet, eli nokka on vähän niin kuin nenä, linnun nenä, nokkaunet, nokoset. Molempia voi käyttää. Mini unet päivällä. Hyvä. Minä kiitän, kun olit mukana ja toivottavasti pukekaa lämpimästi ja nukkukaa. Nukkukaa oikein hyvin. Laitetaan täältä vielä täällä ensimmäisellä sivulla on nämä fraasit, mitä toivotetaan. Eli hyvää yötä, nuku hyvin ja kauniita unia. Ja sitten toi oman kullan kuvia tarkoittaa, että sitten jos sinulla on joku rakas ihminen, niin sinä näet unia hänestä. Kauniita unia oman kullan kuvia. Kiitos tunnista. Kiitos teille. Nähdään taas. Moi moi. Moi moi. Kiitos. Moi moi. Hei hei.